Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt sieltä kuuluu kummia sekä Ukrainan omasta tiedustelusta, että Venäjäkin on myöntänyt, että Bahmutissa Venäjän joukot ovat siirtyneet taktisesti, niin kuin tavallaan uusiin asemiin, eli perääntyneet. Ja Ukraina ilmoittaa, että se on niin kuin edennyt aika mukavasti siellä Bahmutin reunoilla ja muualla. Ja sitten tämä Wagnerin johtaja sanoo, että tämä Venäjän höpötys tästä taktisesta vetäytymisestä, niin se on silkkaa valhetta. Eli mitä järkeä on tuommoista valhetta puhua? Et totuus on se, että se Bahmutin rintama on revennyt. Ja Ukraina on edennyt yhdessä päivässä 5 kilometriä, niin hän väitti. Ja hän antoi ymmärtää, että nämä Venäjän joukot, ne on kerta kaikkiaan vetäytymässä ja se Bahmutin taistelu ollaan todennäköisesti häviämässä. Ja siellä on niin kuin tullut esille se, että Venäjä on laittanut sinne Bahmutille niitä joukkoja, venäläisiä joukkoja, niin ainakin osa on, ei ole, on huonosti koulutettu ja äärettömän huonolla motivaatiolla. Eli kysymys on siitä, että se voi se Bahmutin rintama-alue revetä hyvin pahasti. Aika näyttää, miten siinä käy, mutta kyllä Venäjältä siis itse Venäjä myöntää, että he ovat joutuneet vetäytymään. Venäjä puhuu, oliko se nyt 1,5–2 kilometriä, muka taktisesti siitä ne joukkoja, mutta siis joka tapauksessa Wagnerin johtaja sanoo, että tilanne on, että nämä venäläiset joukot on vetäytynyt oikein kunnolla ja että noin 5 kilometriä Ukraina on yhdessä päivässä saanut sitä aluetta haltuunsa, kun muistatte, kun siellä on kuukausia, että on päässyt muutaman 10 metriä vaikka venäläiset eteenpäin. Eli kyllä tämä tietysti on aika erikoinen tilanne, että Venäjä näin kauan yrittämällä sitä Bahmutia ja moni sanoi, että Venäjä muutamassa päivässä sen miehittää ja näin poispäin. Ja nyt siinä on mennyt jo, onko se 1,5 vuotta ja nyt sitten venäläiset joukot näyttää olevan vetäytymässä. Eli näyttää siltä, että ei se sota siinä Bahmutin alueella ole menossa kovin hyvin. Ja kysymys on siitä, että on myöskin viittaita esitetty sieltä venäläisten sotablokkareiden toimesta, niin kuin sitten vähän Ukrainakin on vihjannut, että Ukraina olisi tunkeutunut näiden puolustuslintujen linjojen läpi jo ainakin joissakin kohdissa. Eli mahdollisesti tämmöinen vastahyökkäys olisi jossain määrin jo alkanut. Ja kysymys on siitä, onko venäläisillä sotilailla motivaatio, onko heillä aseita, ammuksia ja tosiaan kykyä ja halua puolustaa niitä asemia, missä he ovat. Jos se kyky ja halu puuttuu, niin ei ne linnoituksetkaan siinä paljon auta. Tämä on aika Venäjän kannalta hyvin surullinen tilanne. Niin paljon ihmishenkiä on siellä Venäjälläkin menetetty ja eivät oikeastaan venäläiset edenneet juuri mihinkään pitkään aikaan. Ja nyt jos se rintama vielä alkaa revetä, niin kyllä siinä on vaikea tilanne Putinille ja sodan johdolle. Ja vaikuttaa siltä, että se sodan johto ei ole kovin yhtenäinen. Ja on mielenkiintoista nähdä, että mikä on Soikun asema, tämän puolustusministeri, hän ei ole sotilaskoulutettu, hän on insinööri, mutta hän on Putinin ehdoton luottamumies. Mutta kuka, kenen vastuulle sitten, jos ne vastahyökkäys alkaa edistyä Ukrainassa ja saavuttaa voittoja, niin kenen päitä putoaa? Yksi olisi tietysti tämän Venäjän asevoimien komentajan, Gerasimovin, niin hänen asemansa voisi olla siinä vaakalaudella. Kun te olette katsonut, kun Soiku vapisee Putinin edessä, niin tämä puolustusvoiman johtaja, niin hän ei niin kuin hätkähdä Putinia ollenkaan. Niin kyllä se niin kuin tulisi mieleen, että hänellä on usko siihen, että hänellä on asevoimatkin tukenaan, vaikka sitten Putinilla onkin tämä oma kansalliskaarti ja niin poispäin. Mielenkiintoisia nämä voimasuhteet ja jutut siellä on. Ja se on erityisen mielenkiintoista,
kun Yhdysvallat on jo pitkän aikaa raportoinut, että heillä on salainen yhteys, he eivät kerro kehenkä, niin tämän Venäjän sotilasjohtoon. Ja että he ovat hyvin tarkkaan neuvotteluissa ja että olisi tavallaan sovittu, että nämä Venäjän kuka siellä nyt sitten onkaan, olisi niin kuin tavallaan luvannut, että valvoo sitä, että ydinsotaa ei aloitettaisiin ja näin poispäin. Mutta aika näyttää, tämähän on vaikea, sitä tulevaisuutta on ennustaa. Jotkut sanovat, että jos Putin joutuu tiukan selkä seinään vasten, niin hän saattaisi näitä ydinaseita käyttää. Kysymys on siitä, että antaako armeijan johto niin niitä käyttää, vai onko se niin, että se karkaa sitten käsistä. Eli joku alempi johto sitten päättääkin käyttää. Mutta toisaalta Venäjällä on vaikea tehdä mitään ilman Putinin lupaa. Mutta tuleeko sitten palatsivallankumous, jos Putin lähtee valmistautumaan kolmanteen maailmansotaan länttä vastaan? Nämä on kaikki kysymyksiä. Ja muistakaa se, että diktatuureissa on taipumusta, niin kuin kulteissakin, että näyttää hirveän vahvalta, muistatteko siellä Irakissakin, niin se propagandaministeri siellä selitti vielä, että kaikki on niin ja amerikkalaiset lyödään ja amerikkalaiset tankit oli siinä vaiheessa pääkaupungissa ja ihan lähellä tätä, että se oli ihan jo huvittavaa, että toisissa kuvissa näkyy, että amerikkalaiset tankit oli jo ihan siinä lähimaastossa ja hän edelleen paasasi, että amerikkalaiset lyödään ja eikä ne pääse lähellekään pääkaupunkia ja muuta. Niin se on juuri tähän, liittyy tähän diktatuuriin ja näihin kultteihin, että kun se realistisen todellisuuden taju katoaa, niin siinä on se vaara, että sitten yhtäkkiä se homma romahtaa, koska aina on olemassa myöskin ihan selväjärkisiä ihmisiä kaikissa järjestelmissä, jotka eivät halua kuolla, eivätkä halua läheistensä kuolevan, sekin on iso juttu. Näiden Venäjän kenraaleja, johtajia, niin niillä on länsimaissa sukulaisia, niillä on lapsiakin saattaa olla siellä länsimaissa ja niin edespäin. Eihän ne nyt halua, että sinne ruvetaan ydinaseita laukomaan ja näin poispäin. Mutta kuten sanottu, tämä on oma kysymyksensä ja sellaista viisasta kristallipalloa ei varmaan kenelläkään ole, että pystyisi tämän koko homman hallitsemaan. Varsinkin kun näyttää siltä, että Venäjän suurin ongelma on koordinoida sitä johtoa. Jos johto on ristiriitainen tai epämääräinen, sen suunnitelmat ja sen suhteet sinne alempaan portaaseen eivät ole mitenkään vakuuttavat, niin kyllä siinä helposti käy sillä lailla, että se saattaa romahtaa koko tuo armeijan niin kuin moraali. Varsinkin tuo, että niitä sotilaita pannaan sinne keskiaikaisiin tämmöisiin kurakuoppiin ja pannaan siihen raudat päälle. Niin se on niin epäinhimillistä kohtelua, että se ihan varmasti leviää näiden sotilaiden kesken. Ja ei ne sotilaat halua kuolla. Siis kyllä se vaan niin on, että harva ihminen haluaa kuolla. Ja jos se tulee se uhka suureksi Ukraina ja mun puolelta, niin silloin kyllä helpommin pakenee tai antautuukin ukrainalaisille. Se on oikeastaan helppo. Jos antautuu ukrainalaisille, niin voi kuvitella, että ukrainalaiset on luvannut, että saa ihan hyvän kohtelun. Ja silloin ei voi rangaista, ei joudu sinne kuoppaan eikä mitään muutakaan, eikä ne voi oikein sukulaisillekaan tehdä mitään, koska on ihan laillisesti vangittu. Mutta aika näyttää. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, niin älkääpä epäröikö. Tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Ja voitte peukuttaa. Ja mietitään. Tämä on juuri mielenkiintoista, tämä ero todellisuuden ja propagandan välillä. Kuinka paljon Venäjä bluffaa, kuinka paljon Ukraina bluffannut. Mutta nyt kaikki viittaa siitä, että todella siellä Bahmutissa Ukraina on saanut merkittävää edistymistä ja lähipäivät näyttää, kuinka paljon se sitten ja mitä se merkitsee.
Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!